Tervetuloa kuuntelemaan Samassa verkossa -hankkeen videota, jossa tällä kertaa sukelletaan hybridiopetuksen ja lukion uudistetun opetussuunnitelman välisiin yhteyksiin. Ja siihen, missä hetkissä, kohdissa lukiota on mahdollista toteuttaa hybridiopetusta ja siihen, millaisia taitoja hybridiopetuksen avulla voi opettaa ja millaisia taitoja hybridiopetuksen toteuttaminen jo itsessään kehittää. Lukion opetussuunnitelma mahdollistaa enemmän hybridimuotoisen opetuksen kuin perusopetuksen opetussuunnitelma. Usein hybridiopetusta hyödynnetään lukiossa niissä tilanteissa, kun tehdään kansainvälistä yhteistyötä, koulujen välistä yhteistyötä tai vaikkapa eri opettajien välistä yhteistyötä. Ja usein nämä tällaiset yhteistyön eri muotojen kokeilut hybridiopetuksen avulla keskittyvät juurikin näihin vapaavalintaisiin kursseihin. Toki mikään ei estä pakollisten kurssienkin toteuttamista tällä tavalla. Mutta joka tapauksessa tärkeä asia on miettiä, että miten lukiossa hybridiopetusta toteutettaessa saadaan rytmitys toimimaan. Miten saadaan työvälineet toimimaan, oppimisympäristöt ja minkälaisia työskentelymuotoja käytetään. Pedagogisiin malleihin tutustuttaessa huomasimme, että ryhmätyöskentely, ilmiö- ja ongelmalähtöinen työskentely ja projektioppiminen toimivat hyvin eri pedagogisissa malleissa. Ja ne ovat luonnostaan muutenkin jo sellaisia työtapoja, joita lukiossa paljon suositaan ja käytetään ja toteutetaan huolimatta siitä, tehdäänkö verkko-opetusta, hybridiopetusta vai lähiopetusta. No jos ajatellaan, että millaisia taitoja hybridiopetuksen avulla voi kartuttaa, niin toki lähes kaikkien oppiaineiden kaikkia sisältöalueita. Mutta ennen kaikkea näitä laaja-alaiseen osaamiseen linkittyviä taitoja. Vuorovaikutusosaaminen. Vuorovaikutus on hybridissä haastavampaa kuin puhtaasti verkossa tai puhtaasti livenä. Koska kun olemme yhtä aikaa vuorovaikutuksessa samassa tilassa olevien kanssa ja digitaalisessa ympäristössä toimivien kanssa, niin se vaatii vähän ylimääräistä aivotyötä, ylimääräistä prosessointia, että tämä kokonaisuus saadaan toimimaan. Sen takia se kehittääkin rakentavaa viestinnän taitoja, kielitieteisyyttä. Ja hybridiopetus, varsinkin kun lähdetään tekemään projekteja ja ryhmätöitä niin, että osa opiskelijoista on verkossa, osa on livenä, niin kyllä siinä aika paljon luovuutta vaaditaan. Myös monitieteisyyttä, eri osaamisten yhdistämistä, huolimatta siitä, että mikä oppiaine, mikä aihe, kurssi meillä on sillä hetkellä menossa. Onhan se hybridiopetuksen vuorovaikutus myös aikamoinen testi ja kerryttävä asia demokratiataidoille, kaikkien osallistamiselle, sille, että miten luoda se turvallinen tila, jossa jokainen opiskelija pääsee ääneen, huolimatta siitä, että mikä hänen osallistumistapansa kyseiseen opetukseen on. Ja kyllä tämä on nykyajan työelämää, hybridi. Toimitaan monikansallisissa yhtiöissä, joissa ollaan eri aikavyöhykkeillä ja ei ole minkäänlaista realistista mahdollisuutta työskennellä aina samassa tilassa. Osa on samassa tilassa, osa on verkon välityksellä. Se on modernin työelämän arkea, johon siirtymistä myöhemmin helpottaa se, että näihin työtapoihin on tutustunut jo toisen asteen koulutuksen aikana. Ja toki varsinkin jos hybridiopetusta käytetään kansainvälisissä projekteissa, niin globaali ja kulttuuriosaaminen kehittyy siinä hybridiopetuksen myötä. Monenlaisia taitoja tulee siinä, kun pelkästään toteuttaa hybridiopetusta. Oikeastaan nämä kaikki edellä mainitut, niitä voidaan tietoisesti kehittää, panostaa johonkin, antaa johonkin tukevia rakenteita, että näin teet, näin kehityt. Tai luottaa siihen, että ne tulevat sen hybridiopetuksen sivutuotteina siinä opetuksen aikana. Ja totta kai digitaaliset taidot
kertyvät ja karttuvat, kun tehdään hybridiopetusta.